Laskee. Mä lasken, kun aina on paha tapa, että tää korkeaksi tää lantio tuolla. Ota puolella. 22 tehdään. Appee. 1, 2, 3, 4, 5, 6, jakso. 7, muista hengittää. Appee, mennä vaan. 8, 9, Ja vielä. Hyvin tulee. 10. No niin. 11. 9. Aivan. 12. Hengitä. Ei monta enää. 13. 14. Helppoa on mennä nyt. Allai. 16. Jaksaa nyt. 17. 18. No niin, vähän julleja mukaan. Ja 50. 19. Ja 50 saadaan. No joo. Yksi vielä ainakin. 5 vielä. 5 vielä. 30.